Eli keskikropan herättely, harjoitus, keskikropan hallintaa, keskikropan voimaa, keskikropan liikkuvuutta. Ja aloitetaan keinumisella. Keinuminen selälleen. Ja kantapäät tulahtaa maa. Ei muuta kuin mennä. Ekaksi 5 kertaa silleen, että ihan keskellä selkää. Sen jälkeen vasemmalla selkälihat tulee, vähän nousee oikea pakara ilmaan keinuessa. Ja sen jälkeen 5 kertaa sillä toisella selkällä, eli oikean puolen bileellä. Nappuva keinostaminen, selän herättely. Hyvä, ja muutetaan liikettä, pitäkää paketti kiinni sivulta sivulle. Saman tien. Voi vähän keskivartalo tekemään työtä. Vähän voi kyynärpäällä auttaa, ei paljon. Paketti kasassa. Tutistele puolelta toiselle. Hyvä, taas sama idea, että jatketaan liikettä saman tien. Liike vaihtuu, eli suora kroppa. Keinahetaan mahdollisimman kaukana. Kädet jaloista, eli mahdollisimman aakeena. Selkä pyöreänä keinahtaa. Hyvä. Ja sit kokeilkaa, että kantapäät ei käy maassa, vaan jäädään sinne. Vaikeutetaan vähän. Selkä pyöreänä. Hyvä, ja otetaan seis. Sen jälkeen vinot, jalat koukussa vatsan päällä ja 3 joustoa aina sivulla. Laskekaa pää alas sen jälkeen, kun näette mitä tapahtuu. Kolme joustoa toiselle puolelle. Välillä voi olla polvet tiukasti ihan yhdessä ja siellä kohti leukaa. Välillä voi laskea vähän alemmas. 3 joustoa per puoli. Hyvä. Edelleen kädet levällä, jalat saa olla koukussa, mutta nostetaan takapuolta sen keskellä oleva esteen yli. Sivulta sivulle. Koko ajan pysytään itse kuitenkin paikalla. Puristetaan se takapuoli reunasta reunaa. Sivulta sivulle. Hyvä. Hyvältä näyttää. Joutuu keskikropalle aktiivisesti tekemään töitä sekä vatsalihakset että kylkilihakset hommissa. Hyvä. Vaihdetaan liikettä. Lähtöasento. Tän näköinen. Maataan selällään. Yksi koipi pystyy ja 3 joustoa tänne omiin sormiin. 3 joustoa. Jalanvaihto. Y-ka-ko. Jalka tavoitteena on siellä hartiatasolla. Kolme joustoa. Hyvän näköisiä liikkeitä. Aktiivista pumppaamista. Hyvä. Käännytään ympäri. Kyynär nojaa. Lankku, eli 3 ensimmäistä polvi suoraan saman puolen kyynärpäähän. Sen jälkeen toinen jalka 3 kertaa. Sen jälkeen vastakkainen polvi, vastakkainen kyynärpää 3 kertaa. Koko aika keskikroppahallinnassa. Suorat, sitten vinot. Ihan 2 kertaa vähintäänkin molempi osasto. Ja kiire ei ole, rauhassa tehdään, puristetaan aina sinne. Hyvä. Aina 3 per puoli. Hyvä. Vaihdetaan liikettä selälleen pötkölleen. 2 jalkaa. Jos haluaa rankempana, jalat ihan suorassa. Vähän helpotusta, niin vähän koukussa. Puolelta toiselle suorat vaihdot. Ei romahda, vaan aktiivinen pito. Keskikroppa tiukkana.
purista vähän napaa sisään. Jalat yhdessä. Hyvä puristus. Itse voi säädellä voimaa. Jalat aivan suorana, raskas, jalat koukussa, vähän helpompi. Hyvä, vaihdetaan liikettä. Kylkilankku, eli kyynärpää kyynärnojassa. Hyvä asento. Vähän polvella pumpataan ekaksi tässä suunnassa. Sen jälkeen muutama ylös alas. Käännetään, ettei romaheta toinen puoli. Polvi. Aina 3 ja 3. 3 kertaa polvinenää. 3 kertaa ihan 20 senttiä liikkuvaa jalka. Pienliike. Pienliike riittää. Mahan kautta pyöräys, mutta ei romahusta. Joutuu pitämään. Katse eessä, niin ollaan mahdollisimman suorassa. Ja toinen kierros, kaikki jaksaa vielä. Lantio korkealla, korkealla. Mahdollisimman ryhdikäs katse eessä. Hyvä. Vaihdetaan sen jälkeen liikettä. Pien takanoja. Kurkota taakse. Älä romahda. Kurkota. Pysy täällä takanojassa. Vastakkaisen puolen pakara saa vähän nousta, että pystyt kiertämään. Ilman romausta. Vähän voi käsillä jeesat aina alussa. Hyvän näköisiä. Vinot vatsat. Kiertovatsat. Hyvä. Ja viimeinen osio. Kyynärnojassa erilaiset hyppelyt. Ekaksi haara perushyppely 10 kertaa. Sen jälkeen ees takaisin 10 kertaa. Sivu 10 kertaa. Ja ei kun liikkuu. Kyynärnoja selkä koko aika hyvin hallinnassa. Napa kohti selkärankaa. Haara perus. Eteen taakse. 10 sentin liike eteen taakse. Ja sen jälkeen viimeinen liike sivu. 10 kertaa. Koko aika keskikroppa hyvin hallinnassa. Hyvä. Ja se oli keskivartalon herättelyosasto. Jos sitä haluaa raskaamaan, niin tekee 6.